Viime viikko oli tuloksellisesti ihan ok. Ihan sillain mukiin menevä, että saatiin tiukkoja pelejä pari käännettyä itselle. Ja ei pelillisesti mitään juhlaa, mutta ei se aina vieraissa olekaan. Tärkeä se, että asiaa pelejä vähän huonommallakin pelillä pysytään voittamaan. Et ollaan pelattu paljon hyviä pelejä, mitkä ollaan hävitty, niin kiva välillä vähän voittaa huonommallakin pelillä. Hyvä asenne, hyvä tekemisen meininki joukkueessa. Jäi niin kuin semmoinen positiivinen fiilis siitä joukkueen tämän hetken tilasta ja siitä, mihin ollaan menossa. Että paljon siellä on kehitettävää vielä kiekkovarmuudessa ja mihin kiekkoja jätetään ja puolustuspelaamisessa. Maalinteon tehokkuudessakin, mutta se ilme ja asenne oli oikein niin tyytyväinen siihen. Kovat pelit jatkuu, että on kummakin joukkueet on aika ilkeitä pelata vastaan. Siellä vähän karkaillaan ja se ei ihan ehkä niin tiiviillä viisikolla mennä, niin se asettaa tiettyjä haasteita meille, mutta kyllä meidän pitää pystyä pelaan parasta lätkää, mitä ollaan heitä vastaan pelattu, ja ottaa sitä hallintaa sitä kautta saamaan pisteitä. Mutta kovia pelejä ja tärkeitä pisteitä jaossa, niin koetaan pumpata kaikki loppuviikkoon. Kyllä sitä joka talvi on tullut tyttöjen kanssa käytyä luistelemassa. Ei tullut kyllä mailan kanssa käytyä lätkimässä kiekkoa, mutta luistelemassa on kyllä joka talvi käyty. Lämmintä mennä. Tää on hyvä. Ihan hyvä kuuluu. Täällä on ihan mukava pakkanen ja paljon jengiä paikalla. Menee ihan hyvin. Mä oon aika huono käymään ulkojäällä, mutta viime tammikuussa kävin uujilla. Se on sellainen pikku feikki ja kämmeränni. Mä tykkään kavereiden kanssa pelaa pleikkaa, milloin mitäkin peliä. Nykyään se on ehkä toi golfpeli. No jos nyt 10 saisi ainakin osuttua. Hyvä meno on ollut hallilla ja homma vaan paranee kevättä kohti ja tervetuloa mukaan. Seuraamaan meidän matkaa taas keväällä, että mihin se vie. No niin, kaveri heittää kiekon päätyy näin. Feikataan tonne, mutta ei, se meneekin tonne noin. Katsotaan meneekö ykkösellä purkki. Ei saa. Paska tästä toi! No tein kaan eka maalin tuo tyhjä maali. Jos pelissäkin osuisi viikonloppu.